Mun ei voi ikipiua voi saa märkä. Some folks like to get away. Minä ajattelin, että tämä on lahja. Minä ajattelin. Have a flight to Miami Beach or a Hollywood. But I'm taking a greyhound. Kuinka se võimallikko? I'm in a New York. Esimene, see, oli sellist, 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 sellist laulu, niisama keegi ei laula.